Ei, anteeksi, tää tulee Tuukka syöksypommittaja. Sitä tulee seuraavana täältä Junckersi. Pom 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 pom. Pom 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 pom. Ei tästä tule yhtään mitään haarukkakin vähän ajoo. Ei se mitään, melkein se on ehjänä. Sitten jälleen kerran. No sitten tulee saksalaisten 39 Wehrmacht-junit. Ammutaan. Ei. Vittu, mitään tämmösiä makkaroita löytyy. Nyt se hajos. Nyt se tuhoutui melkein jo. Sitten täältä tulee taas Junker syöksy pommittaa, joka syötä lopumakkaraa. Ei vittu, no kun ei vittu. Voiko se vielä? Meni. Joo ei. Mutta ne ajaa vielä henkin. Nää niinku menee ne ihan sinne tunneliin syömään. Näille ei auta enää tää pyössypommittajakalla, kun nää ottaa nää etukäteen nää ilmatoruna tää eteen ja sitten kun tätä ilmatoruna ottaa tää eteen näin ja tää tulee syöksypommittaja. Tää ei sillä oo mitään. Tää on ihan turhan päivän tuhoamassa itsensä vähän nää möyhentää näistä tässä näin, mutta ei sillä oo mitään merkitystä tuhoutua. Mutta sitten tää tulee saksalainen T-37 Junkers-yritys. Ei kun anteeksi, mikähän ne oli ne saksalaisten tankit, mitähän ne oli? En mä muista, no ei tää vähän tiikeri vielä, mutta joku semmonen kuitenkin tää tulee ampuu tää. Nää ampuu takaisinpäin. Tää tulee toinen pantseri, tulee asi yllättää takaviitosta. Kato se osuu tänne makkaraan, mutta ei se ihan lentänyt vielä pois tuolta kentulalta. Sitten tulee. Täällä amerikkalaiset on ihan pihalla. Tää yrittää ampua jollain granaatiheittimillä. Täällä pom pom pom. Ei se mitään virkaa ollut. Tää tulee taas tää tiikeri yrittää uudestaan. No niin, nyt se osuukin sitten jo. Otetaan makkarata kiinni, että se lennää ulos täältä penkiltä. Noin, sitten se osui siinä ja lensi se kuitenkin ulos sieltä. Syömme sen pois. Sitten me saamme sen harukkaan. Noin. Sitten ilmeisesti sotu loppui tähän. En mä liian varmaan oo, mutta makkarat kylläkin syötyä, mutta pikkusen tänne jotain salaatinräppeitä jäi tänne kulmaan. Ihan normaalisti nää on siellä ilmaton, nää on niitä vassallinen porukkaa. Se on niin. Joo. No joo, ehkä mä nyt ala ryppään saa.